Moi, täällä on Mopsi. Minä haluan tänään näyttää minun MSD. Ja bla bla bla. Minä haluan vähän ensin sanoa, että minä olen huuli saksalainen ja minä asun Saksassa. Ja että minä en osaa hyvin kirjoittaa ja puhua suomea. Ja minä osaan ymmärtää. Koska yhdesti yksi tyttö sanoi, miksi sinä kirjoitat niin huonota tuommoista. Ja minä osaan hyvin. Anteeksi. Minä haluan tänään näyttää MSD, Moveet. Mä haluan sanoa, minä olen kohtalla Liviisi, se olisi kiva, jos te autatte. Ja mä haluan kysyä, mitä te haluatte synttärille, joululle. Ja minä haluan uuden kännykkä, koska minulla on ollut hirveän huono. Ja mä haluan vielä kysyä, miten on Suomessa, onko nyt paljon lunta teillä? Minulla on nyt ei noin, kans minulla lunta, vaan ei noin. Joskus lunta sateen. Vähän kauhea on, täällä on tommonen hirveän tuuli ja tommoista, jos te katsotte uutiset, te näkette, että Saksassa on tommonen hirveän paljon vettä ja tommosta. Hirveän ärsyttävää. Ja sitten meillä on ei koulu. No, minulla on koulu, koska minä ei tuolla asun. Vaan juu. Se on kivaa. Juu. Joo. Mä haluan sanoa moi, mikä yleensä, miten sanotaan, ja kaikki toisille. Hyvää joulua, hyvää uutta vuotta, tai miten sanon. Minä olen joulussa, olen sitten Suomessa. Joo. Se on kiva, jos te ootte kans Suomessa. Okei. Sitten heippa, täällä oli Momsi ja heippa.